tässä isossa roolissa siinä, niin tervetuloa Petteri. Are you listening? Damn. Kiitos, kiitos ja kiitos, että olit katsomassa. Se oli tosiaan meidän ennakkonäytös, että nythän meillä on näytöksiä 3 kappaletta takana, joo. No okei, okay, niin, joo, ja Tarkasti, niitä niin. tulee pari kertaa viikossa, eikö vaan? Joo, kyllä. Ja isä osaa Epsaniassa tyyliin. Kyllä, kyllä. Mitä ihan näin alkuun, mä tiedän, että sulla on muutamia kysymyksiä varmaan mulle, mutta mä haluaisin kysyä sulta, että vaikka ollaan puhuttu, että millainen fiilis sulla jäi, kun sä oot nähnyt mut ensimmäistä kertaa silloin Matildassa, mikä oli mun ensimmäinen teatteriprokkis nyt, kun mä olin tässä, niin millainen fiilis sulla jäi niin kuin mun roolisuorituksesta? Joo, siis Ihan, mun mielestä. ihan kaunistelematta, ihan niin kuin se, Ei, kun niin. se oli ihan hyvä pitkätukkainen Jussi, minkä me nähtiin näyttämällä siellä Espanjassa esiintymässä, niin todella mallikas suoritus mun mielestä. Ja ihan kaunistelematta, niin voi sanoa, että todella hyvin vedetty. Kiitos, kiitos paljon, kiitos paljon. Että tässä matkan yhteydessä, kun esityksiä tulee, niin sitä kehittyy vielä kuitenkin todella paljon itsevarmuutta ja paremmaksi. Sitten se ylimääräinen jännitys koko ajan niin kuin lähtee pois ja sitten pystyt paljon rennommin olla myös Joo, siinä. sitä mä ensin kysyäkin seuraavaksi, että vieläkö on kova jännittäminen päällä, tai onko se niin kuin silloin, heti kun sä tulet siihen näyttämällä, niin siinäkö vaiheessa on se kovin jännitys? Joo, ja kun mulla on vähän sen, että viime kesänä mä olin se ensimmäinen, ketä tuli sinne lavalle, kun se ohi, koko juttu alkoi, ja mä olin yksin siinä se 5 minuuttia, niin tiedätkö, se jännitys purkautui siinä, mutta nyt kun mä joudun odottamaan jonkun aikaa ennen kuin mä pääsen lavalle, ja ne kaikki muut on vähän käynyt siellä jo, niin sitten se, niin se odottaminen on kaikista jännittävin, kun sitten se jännitys mulla vähän kertyy, mä oon aika kova jännittäjä ihminen, mutta se, että niin kuin, sen ensimmäisen jutun jälkeen, kun oot händlännyt sen, niin sitten ei oikeastaan enää jännitä, mutta kyllä mua jännittää aika paljon yleensä, eikä se välttämättä tule ikinä pois lähteä, mutta se helpottuu, ja se kuuluu tähän asiaan. Mun mielestä on ihan ok, että jännittää. Et joskus se on vaan vähän päässyt tuonne pään sisään, mutta aina ollaan selvä. Joo, kyllä, kyllä. Joo, totta kai. Joo, sitähän moni esiintyvä taiteilija niin miettii, taiteilija miettii sitä jännittämistä ja sähän olet sellainen, koska sä olet nyt sitten oikeasti näyttelijä, että tämä on toinen iso juttu, missä sä oot mukana ja kesällä tulee sitten seuraava, eikös niin? Niin, sitten loma tosiaan on kesällä, ja tiedätkö mikä tässä on muuten hauska fakta, että tulee olemaan mun 3. kesä, kun mä teen näyttelijäduunia, koska viime kesänä oli Matilda, Pikkupojat, sitä edeltävä kesä, niin oli se Rantabaari. Totta, joo, totta, Niin joo. tässä on 3 kesää niin sanotusti töitä tehdessä. Ja huomaatko yhden jutun, yhden Ei. yhdistävän tekijän, kaikissa sä oot niin sanotusti lomalla. Joo. Niin siis, kyllä siis paikka on loma, siis tämän rantapaari niin tietyllä tavalla lomailemassa. No joo, se on totta. Se on totta, että mä en tiedä, oliko mä viimeksi upseerina ihan. No me on periaatteessa, me oltiin kesämökillä lomalla, kyllä, pitää paikkaansa. Joo. Että siinä on kesämökki teema, että ja toi pitää paikkansa. Vähän aikaa kesti mullakin raksuttaa sille, mutta joo, kyllä se pitää paikkansa, joo. Kyllä siinä on ihan selvästi tämmöinen yhdistävä tekijä ja viimeisessä tosiaan sitten vielä loma oikein sanottuna pääsanana siinä, niin milloin mahtaa alkaa nämä näytelmäharjoitukset? Me ollaan juteltu siitä, me ei vielä tarkkaa päivää tiedetä, enkä mä uskalla oikein sanoa, kun mä käyn varmaksi, mutta mä luulen, että ihan konkreettiset treenit voisi alkaa jo kyllä varmaan huhtikuussa. Okei, joo, selvä juttu, Et joo, sen verran mä katsotaan. ymmärsin, että, niinku, että ei tässä Joo. niinku, ei tässä niinku kauheasti taukoa pidetä tämän. Kyllä isä osaa näytä sen jälkeen. Että Joo, kyllä, kyllä. Joo, mä täytyy miettiä, katsoa, että pääsenkö mä joku kerta niin pikkasen kuvaamaan, kun niissä on rajoitettu nämä kuvaamisjutut ja muut tämmöiset, mutta vähän sitä ympäristöä niin Ja vilkuillaan. Ja siellä on hyviä haastatteluita viime kesältä sun kanavalla, kun sä haastattelit meitä siellä treeneissä. joo, totta. Menkää kurkkaamaan vähän se, niin pääsette vähän fiiliksiin. Siellä on Seppo Suominenkin harvinainen haastattelu. Sain Niin, ja aika se on paljon. kyllä. Aika paljon sain repiä irti, että sain hänet haastatteluun. Ja mä niin kuin kiskoin hänet siihen mukaan oikeasti. Ja nyt mä yritin taas, mutta ei hän vaan antanut periksi.
Mitä mä muistan sen verran, mä haluan palata 2-3 vuotta taaksepäin, kun mekin ruvettiin tekemään näitä, tai mä tein niitä mun omia podcasteja, ja sitten mä sain sut tähän innostuttu mukaan, ja tälleen, niin jossain me joskus kauan sitten juteltiin, että mitäköhän, niin kun mulla oli jo silloin vähän haaveena se, että olisi kiva päästä joskus näyttelemään, kun mähän toimin silleen, niin vähän niin kuin toimittajana silloin, että mä haastattelin kaikki näitä salkkarityyppejä ja muutenkin näitä, niin kyllä mun on pakko sanoa, että ihan hyvä suunta ollaan menossa, mitä me 3 vuotta sitten juteltiin, että, niin kuin, että sä oot menestynyt YouTubessa tosi hyvin, ja sitten mä koen, että mä alan, no toivottavasti joskus menestyn näyttelijänä. Kyllä. Joo, siis ilman muuta niin hyvin toi menee ja siinä on urkentunut niin sanotusti sulla. Et tosiaan 3 vuotta sitten suunnilleen aloitettiin näin, kun sä houkuttelit mut mukaan näihin hommiin ja mulla itselläni joku tuommoinen 1600-1700 tulee kohta täyteen noita tilaajia ja nyt on pikkusen rahahanatkin auenneet, ei mitään suuria juttuja, mutta Ei, mutta tiedätkö, kuitenkin. tämä on mun mielestä siitä hauskaa, että me molemmat ollaan periaatteessa lähdetty, voiko sanoa pohjamudista, mutta silleen, että ei me olla kauheasti mitään apuja saatu liittyen YouTubeen tai mulla näyttelemiseen tai jotain, että kyllä niin kuin ollaan se oma polku kairattu siihen, että mitä me halutaan tehdä, että sä tykkäät tehdä näitä YouTube-juttuja tosi paljon, niin kuin minäkin, mutta se on nyt jäänyt vähemmälle ja mulla on nyt se, että mä tykkään tehdä tätä näyttelyjuttua ja ei, ilman YouTubea en mä olisi ikinä päässyt luultavasti tähän näin, en mä olisi ikinä kiinnostunut tästä hommasta luultavasti. Se on varmasti ihan totta, joo, ja mä taas olen niin kuin innostunut tähän YouTube-systeemiin siinä mielessä, että tietysti siinä on niitä asioita, että mä olen oppinut käyttämään useita eri ohjelmia, ja nyt ne menee jo suhteellisen sujuvasti nämä systeemit, ja tietysti koko ajan siinä oppii niin kuin lisää myöskin tästä hommasta, että siinä mielessä voi sanoa, että 3 vuotta on tehnyt tehtävässä ja eteenpäin ollaan menossa. Ja YouTube ruokkii näitä niin kuin tekemisiä ja osaamisia niin huomattavasti enemmän. Nythän se hieno homma on siinä, että kun mulla tulee uusia tilaajia, niin YouTube merkkaa niitä 10 välein. Tai siis tuo Social Blade merkkaa niitä 10 välein ja YouTubekin näyttää ne vaan 10 välein. Mutta niitä oikeasti tulee sitten jossain vaiheessa 10 ja 20 kappaletta päivä ja se on melkomoinen vauhti. Miten mun on pakko kysyä, jos me ollaan joskus juteltu tästä, kun näyttelijällä tai jossain teatterissa, niin siinä on tosi tärkeää se, että ihmiset saa sun puheesta selvää, mitä sä juttelet, vaikka sä replikoisit, niin ootko sä saanut aina musta selvää, jos mä oon puhunut teatterilavalla niin se puheen ulostuonti? Joo, kyllä. Siis mikä mua yllätti viime kesänä, että sä olit ensimmäistä kertaa Matildais, ensimmäistä kertaa kunnolla teatterissa ja En mä ollut ikinä ulkoin. ennen ollut tätä. Niin, kun sä et ollut teatterissa, kun sä olit näissä elokuvissa ja vastaavissa sarjoissa ja TV-jutuissa, niin, se, että sä suoriudut, tai siis sä niin kuin pääsit sisään siihen juontohomma, sä olit niin kuin juontaja ja sen lisäksi sä olit niin kuin Upseri. yhtenä siinä upseerijutussa, niin nämä niin kuin varmaan auttoi sitä eteenpäin, että sä pääsit niin kuin mukavasti siitä niin kuin sisään siihen koko juttuun. Ja ne oli ne molemmat hahmot oli semmoisia, tiedätkö, tosi vahvaluontoisia, eli ne ei kauheasti hissutellut, eli se tuli niinku voimalla, niin tiedätkö, kun koko kesänsä huudat periaatteessa, niin kyllä siinä oppii silleen, että ihmiset sitten kuulee ainakin, että Joo, mä muistan niitä ensimmäisiä harjoituksia, kun ohjaaja sua patisti tekemään ja sä koko ajan niin kuin etenit siinä eteenpäin. Et mä olin niitä muutaman semmoisen harjoituksen katsomassa ja siellä koko ajan ohjaaja niin kuin löysi susta uusia juttuja ja sai sut niin kuin paremmin operoimaan niitä juttuja. Ja ja asia, mitä se, sieltä muuten osia juttuja jäi pois, siellä piti jakaa jotain papereita, mutta ne näköjään otettiin sitä loppuversiosta sitten pois. niin ja mun on pakko kanssa se sanoa, että kun mä koin vieläkin, kun me ruvettiin treenaamaan tätä Kyllä isä osaa, mä koin vieläkin, että en mä oo kokenut. Mä en todellakaan ole kokenut verrattuna vaikka muihin, ketä siellä oli luultavasti aika paljon kokemusta, niin mä alussa olin vieläkin tosi semmoinen epävarma siitä omasta tekemisestä.
Mutta sitten vaan niinku jossain vaiheessa huomasin, että ei, kyllä menee. Että alussa niinku, mä osaan olla myös hyvin ankara itselleni. Mä odotan itseltäni aika paljon, niinku oli se asia sitten ihan mikä vaan. Mä oon urheillut koko pienen ikäni, niin mä oon niinku kokenut, että jos mä tykkään tuosta lajista ja tiedän, että tässä voisi pärjätä, niin mä myös vaadin itseltäni aika paljon, niin sitten se näkyy välillä semmoisena, että ehkä liikaa ruoski itseä, mutta Joo, siitä yritetään päästä vähän eroon. Hyvä analysoida tosiaan ja noin poispäin. Ja vielä mä muistan vuosi sitten, niin sä et pitänyt itseäsi näyttelijänä. Ja mä muistaakseni vuosi sitten suurin piirtein sanoi, että sä oot oikeasti näyttelijä. Niin sä olit vähän niin kuin hämmentynyt, että miten niin näyttelijä. Että mutta tiedätkö mitä? Sä oot ensimmäinen, ketä on ikinä tosissaan sanonut ton asian. Ahaa, okei. Okay. Joo, just joo. Joo. Mutta mun mielestä se kuuluu asiaan. Ja Joo. piti sanoa ja hyvä että tämä on eteenpäin mennyt. Tähän voisi pikkusen kommenttia laittaa myöskin sitten mä en tiedä ketkä se katsoo tänne loppuun asti tänne näin pitkälle niin tehdään myöskin poliittisia versioita sitten kohta ei tähän Joo. liittyen vaan noin yleensä niin tehdään hetken kuluttua semmoisia myöskin, mutta nyt ollaan tässä näytelmän piirissä. Oliko sulla vielä näihin näyttelemiseen liittyen jotakin, Petteri? Ei kuule mitään muuta kuin se, että kommentoikaa ihmeessä alas, että haluaisitteko kuulla jotain tällaista esimerkiksi lisää, ja jos satutte oikeasti liikkumaan joskus Salon seudulla, niin tulkahan katsomaan, koska näitä ei kauheasti mistään YouTubesta löydä näitä teatterinäytöksiä, koska se ei ole kauheasti sallittu, niin tulkaa oikeasti kokea, että livenä, jos te satutte täällä päin olemaan, että hei, olisi kiva nähdä joskus joku. Joo, kyllä selvä, just näin. Mä saan muutaman kuvan tähän laittaa oheen, mutta Joo. muuta ei oikeastaan pysty. Mä en muistaakseni edes kuvannut videolle sitä loppujuttua, missä olisi saanut niitä taputuksia ja muita laittaa, niin Joo. muutaman kuvan laitan tänne oheen kuitenkin. Mutta kiitoksia hei kaikille, jotka on katsonut tähän asti ja pistäkää kanavaa tilauksia ja käykääpä Petteriä vilkaisemassa myöskin siellä TikTokin puolella, niin palataan asioihin. Hyvä, morjes. Kiitos. Kiitos ja moi. Ciao.